kun ensimmäisen kerran rupesin mättäämään autosta Estonia tähän kasaan, jonka jälkeen kuulin äänen. Joo! Mä sanoin, että olet tyytyväinen, että sinulle ei ole käynyt tälleen. Eikö tää lopu koskaan tää juttu? Jopa minun armeijan entiset työkaveritkin tuli ja sanoi, että sopisiko, että kuvaattas? Mä sanoin, ei, kun mikä kuuluu sus on kuitenkaan omasta mielestä. Sama alle 4-vuotias Jorma Veikko Tapani, Jorma Tapani, Veikko Hirvonen. Entinen Veikko Tapani, Jorma Tapani, Veikko Jorma Tapani, Hirvonen. Mä en oo siinä mielessä ottanut risuja myönteisessä laadussa, vaan myönteisessä paremminkin. Monethan on sanonut, että kun et olisi 4-vuotias, niin ei olisi näin käynyt. Joo! Eihän Estoniakaan olisi hukkunut, kun et olisi vienyt niitä risuja sinne. Joo!